uskomaton olo, että pääsi tämmöiseen mukaan. Mä oon ollut aiemmin IT-asiantuntija. Mulla oli Pilvestä noin vuoden työkokemus ennen kuin tuli Solidalle, mutta eri näkökulmalla. Tosi paljon Azuresta, että vaikka aiemmin on ollut työkokemusta siitä, mutta todella paljon huomasin, että en tiedä asioita. Ja tällä hetkellä menossa Azure-arkkitehti-sertifiointi. Learning Coachin kanssa on käyty läpi sertifiointitenttiä, miten sitä kannattaa tehdä. Musta Petri on hyvä rohkaisen, että mulla oli vähän semmoinen pelko sertifiointitenttiä kohtaan jostain syystä, niin Petri kyllä sai sen pelon pois. Kyllä se on tämä porukka, yhteenkuuluvuuden tunne ja sitten, että on paljon oppinut uutta.